No niin, sitten jos kaikki esineet, jotka on tehty ennen Piippolan, ja osa jopa ennen taidekoulua, se muotoilu on ollut hyvin selkeää, linjaista, ja niitä tuotoksia on ollut eri asteelle jääneet siitä syystä kato sellaiselle tietynlaiselle tasolle jääneet, jossa ne kaikki tuotokset muodostavat kokonaisuutena sellaisen hyvin pitkä, niitä oli hyvin monenlaisia, aivan lasten ja nuorten itetaiden näyttelyn perustamiseen asti oleva määrä kaikenlaista aikaan saamista. Tämä työkyvyttömyys on perusteltu juuri sillä, että mä olen ollut matemaattisesti, äidinkielen taidollisesti ja oppimiskyvyltäni tietyiltä alueilta rajallinen. Mun tietynlainen hahmotuskyvyn nämä millimetritarkat piirustuksissa pysyminen on ollut hyvin vaikeaa ja koneiden kanssa työskentely on ollut hyvin vaikeaa ja hankalaa. Mutta sitten mä olen tehnyt silti kaikenlaista aivan siihen aikaan ja ikään käyttökelpoisia juttuja ja asioita. Ennen hyvin vähällä osaamisella ja ymmärryksellä erilaisia tämmöisiä omatekoisia pieniä sähkölaitteita, vilkkuvaloja, raketin laukaisimia. Suunnitellut ja tehnyt ennen ammattikoulua, huom. Ollut paljon aikaan saavampi ennen sitä ja monialaisempi. Teknisesti ilman sitä, että olisin niin kuin koulussa kovin paljon näitä asioita edes opillisesti kerennyt hioa. Mutta olen aina ollut jokin idea, lähtökohta ja sen semmoinen. Se on aina ollut sellaista Jokainen esine on ollut, vaikka se olisi jäänyt vähän materiaaliteknisesti keskentekoiseksi, niin tämänkin voi korjata ja entrata ja uusia teknisesti ja kunnostaa tämän esineen vielä, vaikka se on lastulevyä. Ajassa vähän kulunut ja kauhtunut, se jäänyt keskenkin, mutta sehän johtuu siitä, että materiaaliteknisesti olin riippuvainen isältä ja äidiltä kotitaloudesta jäävistä ylijäämämateriaaleista ja kierrätystä varten. Tämäkin voi laittaa hienoa kuntoa, joka kuvastaa sitä ajatusta. Voi entrata ja panna taiden näyttelyyn esimerkkinä lapsen ja nuoren aikaan saavuudesta, joka kumoaa meidän hallituksen ministeriöiden tiedot, että ihmisiä pitää patistaa ja pakottaa työntekoon ja töihin, että he ovat laiskuja ja epäoma-aloitteisia, varsinkin nämä vajatyökykyiset on kaikenlaisen toimenpiteiden kohteita, mutta todellisuus on aina vähän erilainen sen katsojan näkökulmasta riippuen.